No niin, tehdään tämmönen valokuvaselostus. Siinä on mun työpöytä ja siinä on mun nuorempi tyttö ja 5.8. ollaan otettu tämmönen kuva. Mä nyt esittelen täällä nyt muitakin kuvia samalla, mutta tää on tämmönen koejuttu. Tuolta katsotaan omat kuvatiedostot, niin kuvia, tollasia kuvia mulla täällä on. No, eiks nyt mennä auetakaan? Aukeshan se juu. Tässä on tuossa mun vanhemman tytön. Vanhemman tytön kaikki tytöt. Miksei se nyt voi sitä aukasta siitä? Aukasehan se, siinähän ne on. Jees. Ja sitten tossa on tossa mä vien mansikoita tolle nuoremman tytölle, pojalle. Siinä on mansikka melkein isompi kuin poika. Semmonen kuva ja mitäs kuvia mä teille muuta täältä nyt sitten esittelisin. Juu. Siinä on Eirasta hieno kuva minun mielestä. Mä oon sen kuvan käsittelyohjelmalla tehnyt. No eikö hieno? No, jos nyt tämä sitten lopetetaan tähän tää kuvaesittely. En viitti nyt tästä pitempää tästä kuvaesittelystä. No niin, kokeillaan.